Tervetuloa insightfulvalue.com-sivustolle, missä sijoittaminen kohtaa oivalluksen. Loin Insightful-valuen vakaville, kurinalaisille sijoittajille, olitpa sitten aloittelija tai kokenut, jotka haluavat enemmän kuin vain pintapuolista dataa. Jos etsit syvyyttä, selkeyttä ja itsevarmuutta sijoituspäätöksiisi, olet oikeassa paikassa. Viime vuosina olemme huolellisesti koonneet näkemyksiä maailman arvostetuimmilta arvoinvestoijilta siitä, miten he arvioivat yrityksiä. Tämän pohjalta olemme luoneet rakenteellisen listan, joka sisältää 4-50 kysymystä yritystasoilta ja yli 100 kysymystä toimialatasolta suunniteltu arvioimaan jokaista yritystä syvällisesti, kurinalaisesti ja pitkän aikavälin sijoittajien ajattelutavalla. Me olemme tarkastelleet yli 40 000 pörssiyhtiön taloudellisia tietoja, liiketoimintamalleja ja tuotteita maailmanlaajuisesti. Käytimme tiukkoja kriteerejä, kuten kestäviä kilpailuetuja, vahvaa johtamista, vakaita talouslukuja, kykyä pysyä inflaation tahdissa ja vaikuttavia pitkäaikaisia tuottoja, ja rajasimme listan noin 2000 yritykseen, jotka todella kuuluvat osaamispiiriimme. Olemme käyttäneet 3 vuotta kunkin yrityksen syvälliseen tarkasteluun ja ymmärtämiseen. Sen jälkeen olemme jatkuvasti tarkentaneet listaa tiukemmilla suodattimilla. Analyysimme parantamiseksi käytimme tekoälyä vastataksemme yli 500 kysymykseen jokaiselle yritykselle luoden ainutlaatuisen laadullisen ja määrällisen tietokannan. Kaikki tämä on saatavilla insightfulvalue.com-sivustolla, jossa löydät yritysten due diligence, tarkastus satojen liiketoiminta spesifisten kysymysten ja vastausten kanssa, laajat taloustiedot, mukaan lukien jopa 30 vuoden tuloslaskelmat, taseet ja rahavirrat, tärkeitä taloudellisia tunnuslukuja ja suorituskykymittareita, SWOT-analyysi, PEST-analyysi ja Porterin 5 voimaa malli, päivittäinen hintojen laskujen seuranta, tarkoin selityksin kunkin muutoksen taustalla, kattava riskianalyysi potentiaalisten haasteiden ja mahdollisuuksien arvioimiseksi, syvällinen vertailu alan kilpailijoihin sekä taloudellisesti että analyyttisesti yhdessä monien muiden arvokkaiden oivallusten kanssa. Insightful-valuella olemme tehneet yritysten arvioinnista yksinkertaista ja saavutettavaa sekä aloittelijoille että kokeneille sijoittajille. Olemme rakentaneet tämän järjestelmän sinulle, pohdiskelevalle sijoittajalle, olitpa sitten vasta aloittamassa tai sinulla on vuosien kokemus. Alustamme purkaa monimutkaiset taloustiedot ja liiketoiminta-analyysit helposti ymmärrettäviksi oivalluksiksi, mutta tarjoaa silti syvällisiä mittareita ja työkaluja kokeneemmille käyttäjille. Olitpa sitten vasta aloittamassa sijoittamisen tai kokenut ammattilainen, järjestelmämme auttaa sinua arvioimaan nopeasti yrityksen vahvuuksia, heikkouksia ja pitkäaikaisia potentiaaleja vaivattomasti. Valmis sijoittamaan selkeydellä, luottamuksella ja syvällä ymmärryksellä. Liity meihin tänään insightfulvalue.com-sivustolla, rekisteröidy nyt ilmaiseksi ja tutustu alustaan. Älykkäämpi sijoittaminen alkaa täältä.